Anteeksi vaan, mutta minä olen Suomen reservin kersantti ja lopetetaan tämä Jonni Joutava hölö. Kyllä niin kuin Sipilällä on, anteeksi vaan sillä toisella puolella, sillä on töitä ihan muuhunkin asiaan paneutua kuin tämmöiseen. Tämän pitäisi olla ihan selvä asia. Tänne ei mitään ihmeen natsia ja muita tämmöisiä joukkoja tarvita, vaan se pitäisi olla sillä lailla, että täällä niin kun suojellaan lapsia, suojellaan niitä vammaisia ja kaikkia sellaisia ihan jo, että se pitäisi olla meidän hallinnassa tämä homma. Ei täällä tarvita mitään hörhöilyä. Mikä? Tämä hyvä maa. Meillä on hyvä maa ja säilytetään se hyvänä eikä anneta hörhöilyn tulla esille. Se on tästä. Tämä on maanpuolustusjuttu ja tätä pitäisi viedä eteenpäin. Siinä mielessä, että ei tämmönen lapsellinen toiminta, tää tuntuu minusta niin lapselliselle suomalaisesta kersantista, että eihän tämä voi jatkua tällä lailla. Tähän puuttuu viimein, jos ei muu niin maanpuolustus. Poliisista ei näytä olevan. Ja poliisille ei määrätä valtaa. Poliisilla pitäisi olla täsmälleen enempi valtaa. Paateri on oikeassa tässä. Toinen johtaja ei.